Thank you. Politiikka. Se on yhteisistä asioista sopimista ja tässä on kuitenkin muutamia asioita, jotka sattuu vähän sieluun. Me tarvitaan positiivista politiikkaa. Me tarvitaan sellaista yhdessä tekemistä. Kellään ei ole täällä mahdollista tehdä asioita yksin. Esimerkiksi ennen vaaleja meidän pitäisi muistaa se, että ei heikennetä niitä tulevaisuuden yhteistyömahdollisuuksia. Kuitenkin me ollaan samoissa pöydissä tekemässä niitä päätöksiä. Se näkyy loppuvastustaja. Kyllä se on niin, että kun määrätietoisesti tekee hommia, silloin sitä pääsee maaliin asti. Ja joskus voi saada vaikka nimeen seinään. Joo. 2019. Siinä se on.